Eikö hei vaan YouTuben puolelle taas, ja se on uuden videon aika. Viime videolla tuli luvattua, että siirrytään seuraavaksi tuonne keulan korotuksen puoleen ja mitä pientä modia sinne on tulossa, niin ei muuta kuin lähdetäänpä katsoa. Jaha, otetaanpa tuosta asennusvissy. Noi. Sitten tuota. Otetaanpa tunkki täältä valmiiksi. Saa tällä. Kukaataan tämä tänne mukavasti hollille niin sanotusti. Sehän on siitä. No niin. Eli meillä olisi työn alla tässä kuule, mitä pitää tehdä. Niin sukse irti molemmin puolin. Alavarren pallonivelolokatapista. Ylävarren pallonivelolokatapista. Rajetangon pää. Ja miten me nyt sitä sitten korotetaan ja vähän muutetaan. Niin näin. Eli nämä on... Nämä taisi olla 18 vai 19 RS:n olokatapit. Näissä uusissa RS:issä niin se on vielä korkeampi. Se menee jo liian korkeaksi, että jos sen laittaa, niin joutuu todennäköisesti myös tuonne alustan puolelle muuttelemaan vähän kiinnityspaikkoja ja muuta, että se nousee muuten niin takapainoon. Mutta tämä nostaa suunnilleen saman verran kuin tuo Ice Age sinne Elevate-kitin olokatapit. Ja ideanahan tässä on se, että kun katsotaan, niin täällä on tämä ylävarren kiinnitys, alavarren kiinnitys ja suksen pultti. Niin tämä on kaareva näissä vakiona tämä olokatappi, jolloin suksen, nämä pultit ei ole linjassa. Ja sitten jos katsotaan vaikka muita merkkejä ja Ice Agein Elevate-kittiä, niin ne on kaikki... Pultit on yhdessä linjassa. Ja RSS on kans. Tästä kun katsotaan, niin tämä on suorassa linjassa kaikki. Eli tämä nostaa ja siirtää suksia hieman taaksepäin. Niin. Käytetään vielä tunkkia alhaalla ja otetaan mittanauhalla tuosta korkeus. Paljon on tuo maanvara tuohon pohjaan, eturunkoon. Ja sitten verrataan, että paljon se todellisuudessa nousee. Ja aika näyttää sitten, että kun pääsee ajamaan, että se pitäisi olla keventää tämän muutoksen, niin ohjausta. Ja sitten kun se nousee keula vähän ylemmäs, niin vilttaa kun ajetaan, niin sivuposki, astillauta ja nuo, niin ne ei laahaa lumenpintaa niin paljon. Että paha sanoa vielä, en ole päässyt testaamaan, niin katsotaan tuossa, kun pääsee ensi lumille tai puutarille tuonne rinteeseen, että miten se käyttäytyy. Mutta uskoisin, että on ihan... Hyvä modi. Muutako, otetaanpa mitta tuosta ja aletaan touhua. Katsotaanpa mitä se suunnilleen on. Eihän meidän tarvitse tuosta pohjasta sitä ottaa, kun otetaan tuo etupuskurin laita. 55 senttiä on tasan tuohon puskurin tuohon saumaan. Mulla olisi tuo semmonen Sledstoren se kelekka nostinkin tuolla. Kotipaikalla tuossa lähellä, mutta en tiedä, että vieläkö se pelaa kuinka hyvin. Aivan hyvin menee tällä tunkillakin tämä homma. Suksethan lähtee tuosta 15 hylsä mutterin puolelle ja sitten 16 lenkki tohon ja ei muuta kuin päkytetään. Noin. Mutteri irti. No niin. Sukset tuosta eestä pois. Ja sitten tämän pallonivelen irrotukseen, niin
Nämähän voi mäikätä sillä kumivasaralla, että kun saat mutterin pois vaan tuosta noin, niin kopautusta tuohon, niin yleensä lähtee, mutta siinä voi tulla jälkiä näihin maalipintoihin ja muuta, niin tämmönen ihan parinkympi tuota pallonivel työkalu tuolta autotarvikeliikkeestä hain, ja tässä oli semmoset pykälät, niin nää rälläkällä hioi ihan tasaiseksi, niin näillä saa tuota ammuttua tuon sitten pois näppärästi. Otetaanpa irti nuo ja katsellaanpa sitten. Semmonen vielä näihin, että ennen kuin nostaa keulaa ylös, niin kannattaa löysätä jo nämä mutterit, niin on paljon helpompi. Mulla ne lähti näin auki sillä lailla hökölle, että nämä on sormilla tähän saa tiukottua, niin suodaksi tuo mutteri, että ulosvetotyökalua, vai mikä tämä nyt onkaan, pallonivel-työkalua varten, ettei se hajota tuota kierrettä, kun täältä painetaan. Mutta tosiaan, niin keula alhaalle, niin löysyttää nämä tällä lailla, että se tulee nylokilta pois ja pysyy tuossa. Niin, niin. Ja sitten rajettankohan lähteepi, tuohon saa 13 se avaimen laitettua tonne noin, ja 15 sellaista tästä alapuolelta saapi sen löysytetty. Siitä se lähtee. Koneella voisi ampua, mutta kun pränikät nämä olokatapit, niin mä varovasti pyörittelen tällä kiintoavaimilla nämä auki, niin ei tule jälkiä ylimääräisiä. Mutta katsotaanpa kohta, kun saadaan päässään ampumaan irti nuo nivelet. Otetaan tältä pakoputken puolelta demonstraatio, jos ei, tälläkin puolella. Tämä alapallonivel oli itsestään irronnut, mutta ylhäältä, niin mä pyöritin tuohon sähköteippiä vähän suojaksi. Ja alapallonivelhän lähteekö tuohon vai otetaanpa tuota vähän löyhemmälle. Tuohon noin, niin tännehän tämä istuu näin mahtavasti. Mutta ylhäälle, niin tämä on vähän tämmönen kinkkinen tämä asennon kanssa, niin se pitää vähän tästä sivusta, kun laittaa niin sanotusti hökölle sen. Ja tuosta se istuu tuolla lailla aika kivasti siihen. On vähän iso tähän tälle puolelle, mutta ihan tarpeeksi hyvin se siihen istui. Sitten nätisti lähtee tiukkomaan, ja tässä just niin kuin uudet olokatapit, niin katon, ettei se vastaa mihinkään tuonne. Noin. Noin se ampuu. Ei kolahtanut onneksi mihinkään. Mutta nyt se on irti koko olokatappi. Tämähän lähtee tästä sitten, kun tämä minä löysytin tosiaan täältä jo aiemmin. Tuosta otetaan tuo rajetangon pää. Noin. Nämä annoi olla kaikki hököllä, ettei nämäkään kierteet vastaa mihinkään ja hinkkaa maaleja pois. Mutta nyt kun tästä saa kunnolla kiinni, niin nyt tätä voi tuota. Ja nämä nylokilta pois, koska jos nämä on vielä mutteri on kunnolla jumurissa tuolla, niin tämähän pyörii mukana tämän nivel. Ja tätä et voi piettää millään kiinni. Piheellä kun otat tuosta, niin siinä on hirviä torkoset. Noin. Se on irti. Sitten vain tuolta alanivelestä. Ei ole ehtinyt tarttua vielä kiinni, niin ne tipahti ihan itsestä. Mutta noin jo irti, olokatappi. Piti tulla tänne työkaluvaunulle tuusailemaan, kun näissä ei tosiaan näissä märässä olokatapeissa ollut näitä holokkeja täällä päissä. Niin mä naputtelin näistä vakio-olokatapeista sitten ne irti tuossa. Meisselillä toinen ensin ja toinen sitten, oliko 13 vai 14 milli pikkuhyllysä ja jatko siihen, niin se mahtui justiin tuohon kivasti.
toinen pois. Melko nätisti ne lähti. Nyt sitten ruuipenkissä painetaan tuota hologit näihin RS-tappeihin, niin saa suksekin paikalle. Ei muuta kuin veivat. Verrataan sitten vaikka tuossa tuota eroavaisuuksia. Tai oikeastaan mä laitan kuvan tähän jossakin vaiheessa tähän videolle, että vertailuksi. Noin, sinne menee kivasti tuo. Saan tuohon hollille vähän sen sitä. Sinnehän se painahtaa sitten. Tästä on ohuta isompi ruuipenkki. Tämä on monessa muassa käynyt vähän liian pieneksi. Ui, ensimmäinen meni sinne oikein nätisti. Mutta toinen vielä tuosta. Sinnepä ne meni. Joo, nytpä ne saa asennella paikalle. No niin. Ei muuta kuin. Pistetään palikkaa hollille. Höhölle niin sanotusti. Kyllä sitä on ihmislapsi iloinen, kun pääsee talliin taas ennen talavia kelekkaarassa. Tässä on aina joku rodeekti. Rodeekti, mitä saisi ruuailla. Olisi mulla tuolla okkelientisöinti, kehtaisi vaan aloittaa. Sittenhän nämä tiukataan vasta, kun saadaan sukset alle ja paino tuohon, niin se pitäisi purra tuo nivelen kiilan sitten tuo olokatappi, niin saa tiukottua nuo. Että jos se ei tiuko, niin pistää tuohon, mulla on tuolla kumilätkää tuohon ja kumivasaralla vähän kumauttaa, niin kyllä se sinne menee. Mutta nämä voipi tiukkoa jo tässä, jos haluaa. Ei mitään, minäpä laitan toiselle puolelle olokatapia. Katapa suksia sitten. No niin, pistetäänpä suksekin tänne alle jo, niin saapi tuota puottaa keulan sitten alas. Otin tuohon paperiin vähän vaseliinia tämmöstä. Pistetään tähän tappihin pieni kalavo, niin mukavasti huilaa tuolla sitten. Noin nätti sopiva kerros. Niinkö se täältä kivasti sinne? Menee, mikä pikkusen. Noin se on siellä. Ylimääräiset vassu pois tosta. Pitää katsoa, että meneekö tämä näillä. Tännehän ei tämä tappi on kokonaan tuon RS-olokatapin levyinen, niin tänne ei näitä muoviholokkeita enää tarvi laittaa. Se on keskellä suksilinjaa nyt olokatappi. Suorilta eli monta palasia. Niin. Tämä voi olla aika tiukka tämä suksen laitto tänne. Mutta mulla on DuraPro kumeet tuossa kanssa. Että katsotaan kummat ne passaa paremmin. Nyt on koko kelekan paino. Paino siinä. Siinä ja siinä meneekö suksen pulti paikalle. Kyllä ne varmaan pitäisi mennä pienen taistelun jälkeen. Alaku menee ihan kivasti. Totta pikku vasara tuota. Hieno gummivasara täältä. Nostetaan tuolta. Hele ketti, nehän menee helposti.
Noin. Sitten toinen puoli. Noin. Aika hyvin ne meni paikalle ilman sen kummempia väkinöitä. Sitten toivotaan parasta, että nämäkin menee mukavasti tänne. Noin. Ei muuta kuin toinen puoli ja sitten tiukkoa vielä. Rajetangot onkin kiinni. No niin, H-hetki. Paljon konos. 59 senttiä. Elikkä se oli 5-5 lähtiessä ja 5-9 nyt. 4 senttiä tuli maanvaraa keulaan korkeutta lisää. Ja tuo verhan tuon olisi voinut mitata jostakin, että paljon suksi liikkuu taaksepäin, mutta senhän pystyy tuosta suunnilleen arvioimaan. Se tuli semmoisen, mitä se olisi tullut, ehkä sentti. Noin, nyt toi solokatopit vaihdettu RS-modeliin. Mitä mieltä? Minusta tuli aika hyvä 4 sentin korotus ja kevyempi, jos se on vielä viiat tuolla viltossa, niin ai et, vimpan päälle. Semmoinen. Tonsi, jos täältä sivustakin katsotaan, niin on se niin kuin paljon ryhdikkäämpikin tuo keula nyt. Tosi näppärä modi ja ei paljoa vaadi. Vielä jos kelekkakirppikseltä löytää halavalla olokatapit. Muutenhan nuo taitaa olla 350-400 euroa kappale, mutta semmoinen. No niin, semmoista oli tällä kertaa ja minun mielestä tuli hyvin. Se on 4 senttiä keulaa ylemmäs ja saa ohjauksen vielä tarkemmaksi ja köykänenhän tämä on niin kuin näin. Tässä tallin lattialla, mutta mielenkiintoinen päästä kokeilemaan tuota modia. Mutta eipä siinä. Pistähän kanava tilaukseen, niin katsotaan ensi kerralla sitten seuraavia hommia. Että mitä sitä tehdään, mutta sitä minä en vielä tässä sano. Se selviää sitten seuraavassa jaksossa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on morjens.